Se menee silleen, se on juise. Tuli konstaapeli. Se oli metri 98, joo. Se kysyy, onkos kamaa? No kamahan on autopuolilla, vaan ei se oo sitä samaa. Ei oo pilve. Se vaatii pilvyn. No sitten siihen tuli se pienempi kyttä. Ja se kysyi, että mä tein. Sä hassista koiran kourattukseen. No mä selitettiin, että kun viimeks oli, niin kaikki takaa. Yeah.
yhtenään he totesivat, kyllä täällä on hashista juotu. Ja se pienempi tyysti hermostuu, niin kyllä pörskusta löytyy. Kynä saatana pitäs nyt pilveen saada, kun päällikkö kaiken poltti. Ei oo pilveen, pilveen, pilveen. Se vaatii pilviin. Ja kysymys kuuluu, mitä poliisin mestari Sisu oikeesti halusi? Vastaus lienee päivän selvä! Pilve! Seppo Kala-Alajoki.